Ai. Tänään hei katsottiin kaksi laatuelokuvaa jälleen kerran. Snake Eater 2 ja Snake Eater 3. Eli mulla on tässä Ari vieraana. Te varmaan muistatte sen edellisestä tai pari jaksoa takaperin, kun me katsottiin Snake Eater 1. Ja näistä näyttelee kaikissa Lorenzo Lamas. Ja hei, nyt on myös lisävieraana Esa ja Ale. Yes! Hello. Yes, no niin. Mutta ennen kuin me aloitetaan käymään läpi näitä Snake Eater 1 ja 2, niin me saatiin kuule Alen kanssa, ei kun Esan kanssa saatiin lahjat tässä, niin avataanpas nyt sitten nämä lahjat. Ja nämä tuli Arilta. Joo. Ari, miksi teit näin? Koska minä rakastan teitä. Aha, sen takia. Tämä on puhdasta rakkautta siis. Kyllä. Sen takia minä toin teille tämmöiset kesälahjat. Ja olemme siis tänään nauttineet myös olutta tässä, katselemassa näitä hienoja villimejä, niin Miten se liittyy tähän asiaan? Ei siis, kunhan halusin vaan mainita tämän hienon yksityiskohdan tästä hienosta illasta, mikä meillä on ollut täällä Kiinassa. Hienossa. Joo. Lahja numero 1, minkä sain Arilta, niin 2 euroa... Tää on sivistyslahjapaketti. Amelie. No tietää, siis mä oon nähnyt kyllä ton Delicatessen ja Le Cité de Saint-Fabertu, mutta mä en oo ikinä nähnyt Amelie ihan oikeesti. Oi, kato se. Ei, no, sehän osu sitten ihan nappiin. Se on tosi söpö, sä tykkäisit siitä. Joo, Sitten meillä on tämmönen elokuva kuin Blupparella. Okei, no tää on ehkä enemmän vähän mun joo on. Interitori, mutta mä voisin uskoa, että tää ei välttämättä ole ehkä niitä parhaimpia filmejä ehkä. Tai Uwe Boll. Oi. Mutta kiitos tästäkin hienosta lahjasta. Ja sitten meillä on, hei, tää on ihan oikeasti kiinnostava film. Tää on viraali. Joo. Kun, Thomas Laineen elokuva. Kun minä olen saanut ymmärryksen just siitä, että sä et hirveästi tykkää Suomi-elokuista, Suomi-draamoista, mutta sä tykkäät kumminkin Suomi-Findiestä, niin tässä olisi hyvä tilaisuus testata vähän tämmöstä näin. Joo, tää vaikuttaa kiinnostavaa. Joo. Yes. Ja sitten oli vielä, ei vittu, jos rakastan. Se on. Rakastat Neil Hardwickin musiikki. So right up your alley. Neil Hardwickin musiikki elokuva. No kuules, oi, nyt on niin kovaa matskua. Mitäs meillä on siellä Esalla sitten? Kiitos tästä, Ari. Ole hyvä. Ja kuulin, että Esa on vähän menossa reissuun, niin ajattelin, että reissu eväksi pitää vähän se hommata jotakin. Jaas, katsotaas. Eläinmaailmaa. Heti joo. Kovaa tavaraa näyttää olevan. Joo, mähän on tunnetusti Animal Attack-elokuvien suuri fani. Kyllä. Ja etenkin niinku näiden ironisten hai-elokuvien. Se on niinku, mikä ei ole niin hienoa kuin se, että on niinku paskoja CGI-haita, ja niitä on tehty vähän kännisiä läpällä. Onko nähnyt tämmöisen? Onko sä nähnyt? Ja Snow Shark-nimisiä elokuvia on vähintään 3 kappaletta. Yes, ja jatkamme hyväksi havaitulla ironia linjalla, eli täällä Abraham Lincoln vs. Zombit. Eikö sitä se Vampire Hunter samasta aiheesta? Se on se niinku oikea elokuva, ja tää on se, niinku joidenkin digivideotyyppien. Onko tää Asylumi? Oh. Uskottaa elää, mutta se pääosa näyttelijä vetää oikeasti hyvin. Okei. No, uskottaa elää. Jos se on tarpeettoman. Eli täällä on niinku Alexander Jaakkola Seal of Approval. Se on hyvä tietää. Jaha. Näytähän sinne. Joo. Fars of the Penguins. Eli siis niinku nyt on, onko se Mars of the Penguins, niin tää on niinku pilaversio. Tää on niinku parodia siitä, jossa on sadomasokisti pingviini ja penispumppupiirtein. Ai vittu! Kyllä tää niinku mä nauran nyt jo. Tää pistetään Kemissä pyörimään ja katsotaan. Ihmiset nauttii ja saa iloa. Varmasti nyt tulee kuumottava sekko. Näytähän sinne Bigfoot.
Unohtumaton kohtaaminen. Eikö tämä se pyhä sääntö, että aina kun tulee PM Entertainment. Niin PM. Se on PM Entertainmentin tekemä isojalka-elokuva. Eikö tämä ole se pyhä sääntö, että kun tulee PM Entertainment, osaa puhua. PM Entertainment, niin se tulee Esalle eikä Aleksanterille. Totta kai, näin se sääntö menee. No, ihan epäironisesti kiitos näistä. Nämä varmasti avataan mun maailmaa. Kiitoksia todella paljon. Ja hei, eiköhän sitten mennä itse asiaan. Eli tämän Voi kyllä. Tämän päivän aiheena meillä on siis Lorenzo Lamas ja Snack Eater. Katsottiin tosiaan saksalaiset loistavat Blu-rayt näistä kummastakin. Ja aloitetaan sitten tästä kakkosesta. Eli no, haluaako joku selittää tämän juonen omin sanoin? Mikä sinulla oli juoni? Oliko se juoni? Mun mielestä sulla oli hyvä määritelmä siitä. No siis, tämähän on niinku, tää elokuva on niinku, teko, Bloodsport kohtaa yksi lensi yli käenpesän. Eli lyhyesti sillä, että Lorenzo Lamas on joku jonkin sortin tanssiopettaja tässä, niinku, tai sen tuttuja on siellä niinku, alussa jossain koulussa. Ja sitten tää yksi tyyppi, tää on ilmeisesti joku gettoalue, ja yksi tyyppi vetää överit jostain hot crack tai jotain, hot speed tai jotain semmoista. Ja sitten Lorenzo, vittu mä satana, men tappaan satana. Se menee ensimmäiseen huumeluolaan, mitä se löytää, ja se ampuu siellä tyypit. Ja se jää niinku verekseltään kiinni sieltä, ja se joudutaan, se passitetaan mielisairaalaan. No, tää onkin sitten vähän semmoinen kummallisempi mielisairaala, siis se on semmoinen, että Sitten no on vähän kummallisempi mielisairaala. Avoimet ovet. Siinä voi tilata pizzaa ja prostituoituja. Paitsi ne tulee ilmastointikanavan kautta. Joo, totta kai. Siellä on yleinen ilmastointikanava reitti. Joo. Ja sen lisäksi silloin tällöin sen mielisairaalan katolla harrastetaan pyörätuoli Bloodsport. Kyllä, joo. Itse asiassa mä en muista, että tämä oli paljon isompi pointti tätä juonta, nämä kehätappelu, mutta eihän se ole kuin yksi kohtaisi. Mutta pointti on ehkä tässä elokuvassa, että Lorenzo Lamas käyttää niin kuin tukikohtanaan tätä, niin kuin, siis tätä mielisairaalaa. Se tekee sieltä niitä drug busting operations, koska tämähän alanimi on Drug Buster, tämä Snake Eater 2 Drug Buster. Niin, niin se käyttää, se niin kuin hyökkää alamaailmaa kohtaan sieltä mielisairaasta käsin, niin sanotusti. Ja lopulta sille ei ole mitään väliä, se olisi ihan hyvin voinut kämpiltä toteuttaa tämän koko jutun. Sillä mielisairaalla ei oikeastaan mitään merkitystä sen elokuvan varsinaiselle toiminnalle tai juonelle. Joo, siis tämä ote... Siinä saatiin 90 minuuttia täyteen. Niin, pinna auki. Mutta tämä elokuvan ote on selvästi paljon komediallisempi kuin ensimmäisessä osassa. Ja, niin kun, joo. Ja siis tämä niin kun viimeistään käy ilmi siinä kohtauksessa, kun ne kävelee, se Lorenzo pakenee sieltä ilmastointikanavaa pitkin ja sitä vastaan tulee ensin se prostituoitu. Ja okei, hän on jonkun synttärilahja tällä. Ja sitten se jatkaa matkaa ja sitten se tulee pizzakuski, että joo, pizzakin piti tuoda. Sitten Lorenzo, pitääkö tänä hommata liikennevaltaa jotain? Niin kun, Se oli niin kuin sitä edeltävä se pyörätuolitaistelu sitä Paul Nash-elokuvasta karannutta ihmissutta vastaan. Ja sitten siitä seuraava tämä niin kuin tämä ilmastointikanava Trafiikki, niin ne oli varmaan niin kuin elokuvan kohokohta. Kyllä, joo. No, niistä ne irrotti hauskimmat what the fuck -hetket. Mm. Joo, ei tämä sinänsä niin kuin ehkä tarjoa niin paljon niin kuin semmoista niin kuin nautinnollisia hetkiä, kun esimerkiksi ensimmäinen tarjosi, vai mitä oot mieltä? Ensimmäinen tykiti säännöllisesti, mutta niin. Just se tämä kakkonen, niin piti vähän odottaa, mutta kyllä se edelleenkin vittu hymyilyttää, just tämä kakkosen, tämä ilmastointikanava juttu. Joo, eikä ei se niin kuin, siis oli tässä hetkeensä kyllä. Todellakin hetkensä, että kun toi... Herran Jumala, toi ilmastointikanava vitsi. No siis se on se, mikä jäi nyt päällimmäisenä mieleen, mutta kyllähän me niinku alusta lähtien tasaisesti naureskeltiin tuolle leppalle. Niin, ei tämä siinä mielessä ole niinku huono elokuva. Niinku, siis okei, siis onhan se huono elokuva, mutta niinku, siis siinä mielessä niinku, oli tämä viihdyttävä ja se rullasi kuitenkin eteenpäin. Eikä siinä nyt sillä lailla ollut sieltä vitotaan paska, mutta ei se nyt läheskään ole niinku, niin hyvä kuin ensimmäinen osa. Tässä kakkosessa se rakenne oli vähän sellainen, että aina ne kohokohdat oli oikeastaan näitä tarpeettoman monimutkaisia murhaoperaatioita, missä niin kuin Lorenzo rakentaa
jonkun hirvittävän Rude Goldberg-koneen, jotta se saa yhden tyypin hengiltä. Mm. Ja se niinku perustuu aina täysin niinku sattumanvaraiseen niinku tuuriin, että se toimii. Ja sitten niiden välissä oli paljon sitä vaan niinku semmoista hassuttelua siellä mielisairaalassa. Joo, siis ehkä niinku vähintään yhtä hauska kohtaus on tämä niinku WC-kohtaus sitten, kun se Lorenzo Lamas virittää pommin tota WC-pyttyyn ja sitten mafiosolle pistetään myös laksatiiviä sen pastakastikkeen, että se varmasti menee paskalle. Mutta niinku sinne vielä odottaa siellä pihalla, että okei, koskahan posahtaa. Että niinku, että niinku, tässä olisi vaikka kuka voinut käydä siellä pöntöllä tässä välissä. Joku viaton tarjoilija. Niin. No mutta kyllähän sitten posahtaa ja onneksenne se oli oikea henkilö, joka ne sitten niittasi siinä. Siis just tämän tyylistä huumorista tässä on kyse, että niinku, ei nyt välttämättä niinku, sillain niinku kauhean kulttuurisesti korkeatasoinen film, mutta all in all ihan... Mun mielestä ihan viihdyttävä filmi, ihan jees. No asenne on silleen ihan kohillaan, että on tiedetty, että mitä ollaan tekemässä, että no niin, nyt hölmöillään vaan menemään. Joo, nimenomaan tiedetään, mitä tehdään. Että... Mutta niin kuin, joo, mun mielestä niin kuin myös tässä elokuvassa on hyvä, ja siis edellisessä, ja pätee myös kolmoseen, siis ihan Lorenzo Lamasen tämä karisma, siis mun mielestä on, sopii hyvin tähän rooliin. Kyllä. Se on semmoinen vähän niin kuin vitsikäs Martin Riggs, eli... Siis semmoinen leppoisa sadisti. Leppoisa sadisti, ja myöskin se, että se on myös MacGyver, että se keksii näitä pommijuttuja ja tämmöisiä. Ja niin kuin aina vittuulee kaikille, niin kuin, tiedätkö, niin kuin sellainen piiluvittuulee, älykkäästi vittuulee, niin sitä on aina, tämän tyylistä hahmoa on aina mukava katsella. Joo, nimenomaan. Lorenzo Lamasin justiinsa hahmo on tosi tykättävä hahmo. Edellisessä ja tässä. Joo, kaikissa. Todellakin. Erottuu sille edukseen muista näistä sen ajan halpisactioneista, että on nyt vähän omaa persoonaa mukaan. Just näin, että jos vertaa Van Damme saman aikaan filmiin, tai Steven Seagal saman aikaan filmiin, tai mikä tahansa Jeff Speakman niin siis selvästi paljon niin kuin, siis sellainen niin persoonallisempi hahmo kuin mikään näistä. Tai no, en mä tiedä, mitä te olette mieltä. Ja leffatkin on persoonallisempia. Kyllä. Kyllä. Millä vuotta tämä oli? 89, niin no joo, ehkä nyt ei olla vielä 90-luvun actionissa kuitenkaan, että tota noin, niin kenties tämä 90-luvun action haki vielä vähän muottiaan tässä, koska kyllähän lopulta Lorenzokin niin kuin periaatteessa taantuu ehkä tämmöiseen perinteisiin action-rooleihin. Joo, vai? Semmoisi perinteinen vähän hyvistyylinen, mutta jotenkin Lorenzo Lamasin melkein kaikki näitä päärooleja, niissä paistaa semmoinen tietty välinpitämätön kusipäisyys, mikä aivan ihanaa, totta kai. Ja ikään kuin sen oma persona just tulee sieltä niin. En nyt jaksa ottaa ihan niin tosissaan. Joo. Ei mitään. Hei, miten te heittäisit tähtiä Snake Eater 2? Aloitetaan sieltä vaikka alesta. 3/5. Joo. Ari? Aika lailla sama. Joo. Että kun ekalle heitin peräti 4. Niin. Eli 3/5. Joo, 3. Joo. Mä oon täsmälleen samaa mieltä, että siis mun mielestä viihdyttävä paketti, ei niin hyvä kuin ensimmäinen, mutta kuitenkin viihdyttävä paketti ja siis semmonen, että niin kun, siis helposti jaksaa katsella. Ja itse asiassa siis se ryönä, mitä mä oon lähiaikoina kattellut, niin millä mä oon antanut 3 tähteä, niin kyllä tää varmaan ehkä olisi parempi sitä, mutta ihan oikeasti vakavasti ajattelen, niin siis tää on, se on niin kun ihan solid 3 tähden, vai mitä sä oot mieltä? Mä antaisin 2.5. Okay. Siinä on pikkasen... Ehkä yksi, mikä mulla oli se iso juttu, että varsinkin sitten kun pääsi niin katsoa 3, niin se iso ero tässä oli, että tuo 2 on loppujen lopuksi aika silleen kiltti ja sanitisoitu. Mm. Että se niin kuin väkivalta ja seksi ja kiroiluleveli ei ole niin, kuin niin raju kuin muistossarjassa. Niin se, siitä mä nippasen sen 5 lähteen pois. All right. Eikä mutta... sinne, mutta hyvin perusteltu. Joo, kyllä. I like it. Ja... Sitten tosiaan mennään seuraavaan elokuvaan, eli tosiaan heti perään juntattiin ahnaasti, vittu laitteeseen sisään, saatana. Jack Kelly panee haisevaa, tai siis haisemaan. Jack Kelly panee ja Snake Eater Tale 3. Itse asiassa, tässä muuten lukee, kummassakin lukee Tale. Tämä lukee teille 2 kummassa. Joo, se on pieni typo mennyt sen, mutta ei me aleta se haitata, koska tässä elokuvassa se elokuvahan alkaa siitä,
että tulee mahtavat alkutekstimusiikit. Ja niin kuin sä sanot, kun elokuva alkoi, energia on ihan toisella tasolla. Että niin kuin, nyt puhutaan niin kuin, jälleen kerran ollaan parattu actionin maailmaan. Ja tämä on vuodelta 1992, eli 3 vuotta oli mennyt tähän tässä välissä. Ja tässä elokuvassa sitten, niin no, sehän alkaa siitä, että, no mä en muista millä se alkoi, mutta pointsi. Se ryöstö. Niin se ryöstö. Joo, esitellään hahmo. Joo, aivan, ton mä unohdin. No, haluatte sitten selittää sen ryöstökohtaaksi, sehän on absurdi, mutta. Se on tämmöinen mukava niin kuin, järjenvastainen ryöstötilanne, missä perusryöstäjä on ottanut panttivangin ja uhkailee siellä väkeä. Ja sitten Lorenzo Lamas hyökkää sisään ja esittää toista ryöstäjää. Ja ehdottaa tälle, että jumalauta, että ei meidän kannata ampua toisiamme, että heitetään kruunaa ja klaavaa, että kumpi saa ampua tuon panttivangin ja ryöstää tämän paikan. Joo, kyllä. Ja se oli niinku, Ja sitten totta kai sen jälkeen, niin mitä tapahtui, niin poliisi, kapteeni sanota, mitähän vittua, niin kuin excessive force jne, nyt sä oot hyllytetty. No, sittenhän Lorenzo lähtee sitä menee ja sitten niin käy ilmi, että siellä on se ilkeä prätkäjengi, joka kidnappelee porvariperheiden nuoria tyttöjä, raiskailee niitä rekan perässä ja tuota noin, myy sitten rekkakuskeille ja tämmöinen. Tämmöinen niin kuin ilkeämielinen huume kautta prostituutiorinki on siellä sitten. Niin kuin, ja kuka muukaan voisi olla parempi henkilö hoitaa tämä homma kuin Lorenzo Vitulamas vittu, Anni. Ja Lorenzo saatais ihan mahtavan partnerin. Kyllä. Se koko ajan tutustumiskohtaus on upea. Joo, okei. Kerropa se. Joo, eli Lorenzo tulee tähän perusbaariin. Ja aina kun elokuvassa esitellään baari, niin sehän on niin kuin action-elokuvassa, kun esitellään baari, niin sehän on upea hetki, koska sä tiedät, että täällä tullaan tappelemaan. Ja Lorenzo tulee tänne tapaamaan tämmöistä kaupojuttuja. Samaan aikaan nämä no-gooder-tyypit. Tämmöiset peruskiusaajien juntit siellä kiusaa jotain porvarillista pariskuntaa. Kyllä. Ja vetää kondomin sen miehen päälle. Joo. Ja siinähän sitten totta kai Lorenzon pitää lähteä peliin. Ja se oli oikeasti, siitä seurasi aivan törkeä, hauska ja hyvä baaritappelukohtaus. Se jopa kesti aika kauan siinä, missä yleensä nämä Snake Eater action kohtaukset on hirmu lyhyitä. Niin tässä se oli ihan monta minuuttia. Joo. Ja siinä tuli niinku lisää leveille ja lisää niinku pistettiin pökköä pesään. Joo. Hienoja stuntteja ja niinku hauskaa väkivaltaa. Bam Bam Bigelow tulee kuviin ja mitä? Lorenzo ampuu sitä jalkaa ja kysyy, että missä vitosen tämä kaikki on ja tällä. No mutta se, kyllä te tiedätte, mitä tämä elokuva etenee. Että suota sitä nyt varmaan tarvii kertoa tässä. Että totta kai yksitellen ne tappaa nämä niinku avainhenkilöt. Tämä huipentuu sitten lopputaistelun siellä hienolla hiekkakuopalla sijoittavassa Tyroksi-taloon sitten. Eiku oikeaan betonipunkkeri. Järeä betonipunkkeri. Kyllä. Ei lavaste, ei struksia, ei ei, ei todellakaan räjähdettävä kohde. Piti sanoa siitä, että oli siis sellainen hauska, niin kuin ehkä elokuvan ehkä huippukohtaus, niin kuin älyttömin kohtaus. Varmaan ehkä koko sarjassa se niin kuin, tämä Bam Bam Bigelow, kun se kuolee, että kun se cowboy, muistatteko, cowboy-henkilö niin kuin vessaansa. Niin. Joo, jälleen. Jälleen kerran vessaansa, että niinku, no, haluaako teistä jompikumpi poista selittää tämän? Se tulee se cowboy-äijä juottaa tätä prätkä-äijää kaljalla niin, että sille tulisi kauhean kusiata, koska sillä Bam Bamilla oli, eikö sillä ollut joku niinku juttu, että sen pitää jatkuvasti käydä kusella? Joo, niin että ne ansottaa sen WC-pöntön. Niin. Joo, Lorenzo ansottaa tämän WC-pöntön, että se saisi kunnon sähkötällin kikkiliise sitten kuskessaan siellä. No eikä mitään, ne juo kaljaa sitten sen cowboy-äijän kanssa koko illan ja sitten helvetin enkeli alkaa rehostelemaan, että kun mä kävin lääkärissä, kun se kusipää ampui mua jalkaa, niin mä mainitsin lääkärille, että ei mua, että mua kusettaa. Kusiongelmalla. Joo, niin sit se sai jotain nappeja sitä niin se sai kusiongelmaa vastaan. Joku ihme kusen estotablet. Miten se toi? Kaupoin joutuu juomaan niin kuin vuoro. Kaupoin, voi vittu. Joo, juon koko illan kaljaa siinä. Siis tää kuulostaa varmaan tosi uskomatonta, mutta siis niin tässä elokuvassa tapahtuu. Mutta sit se oli kuitenkin minuuttisen selityksen jälkeen, niin tää kuitenkin tää läskiä ja tokaista. Ei vittu pakko mennä kuitenkin kuselle sille, että se niistä napeista sitten. Niin, ja sitten se menee kuselle ja sitten se saa sähköiskon kikkeliin ja sitten se kyllä kuolee. Ja sitten kaupoinkin pääsee pissille. Kyllä, joo, ja siis just tämän tyylisiä kohtauksia tässä tapahtuu. Ja niin kuin, ehkä just sen takia niin kuin, nämä kaikki Snake Eaterit on vähän, jokaisessa on vähän tämmöistä niin kuin uniikkia touchia. Niin kuin, siis jos niin kuin verrataan Speakmaneihin tai Dammeihin tai Seagaleihin, niin vähän tämmöistä niin kuin
En mä tiedä. Nämä uskaltaa olla hölmöjä. Niin, joo, niin on. Ja tämä kolmonen, niin se mikä tässä oli ehkä iso ero kakkosen kanssa, tässä oli dialogi tosi hauska ja hyvää. Paljon hyvää one-lineria tai sopiva huonoa one-lineria. Niin. Ja sitten niin hyvää nokittelua, esimerkiksi just tämän Bam Bam Goose, mikä hahmon, ja Lamasin ensi kohtaaminen, niin se niiden pääaukominen, kaikki ne skullfuck-heittoineen, niin sehän oli ihan kultaa. Mm. Joo, joku ne menee sen jeepilleen sitten, että okei, vittu, no. Mä en tuo hakkaus kohta, mutta ensin mun täytyy mennä kuselle, koska on hirveen kusihätä. Meikä sä tonne odottelee? No joo, mä odottelen. Just tommoista, niin kuin, et sä ikinä näkisi Van Damme-elokuvassa, että tommosia kohtauksia. Niin kuin, että joo, että siinä mielessä, niin kuin, no mä en tiedä kuinka paljon, siis mun itse asiassa kiinnostaisi tietää, että kuinka paljon Lorenzo Lamas on vaikka itse vaikuttanut tähän. En tiedä, onko vaikuttanut yhtään. Tai siis näähän oli kaikki sen ohjaaminen. Sano, kuka sä olet se saman ohjaajan se mä en sanonut, vaan George Andres sanoi tuossa, että se oli tehosten jätkä, joka oli nämä ohjannut justiinsa, että, mutta meillä oli viime kerran puheessa justiinsa. Että, George S. Balmer. Joo. Mikä helvetti, vaikea nimi. Joo, että oli muun muassa, muun muassa Rambo on tehnyt tehosteita. Joo. Joo. Ja kolmosen mennessä hän myös oli huomattavasti kehittynyt ohjaajana. Kyllä. Joo. Leffa rullasi hyvin, ei ollut turhia taukoja. Oli siellä jo just ennen loppukähyä alkoi olla vähän pliisuulua, mutta ainahan näitä. Mm. Joo, en tiedä onko Josh Esbarmer tehnyt muita elokuvia, mutta jos on, niin täytyy kyllä ne hommata käsiin. Mm. Mutta sitä odotassa, niin hei, heitetään arvosanoja Snake Eater Tail kolmoselle, eli Esa, mitä sä tykkäsit siitä? Kyllä tää oli ihan 4 tähteä mulla. Kyllä. Tää on, on nähnyt aikaisemminkin joskus kauan sitten. Toimi silloin helvetin hyvin ja toimi nyt tosi hyvin. Et ehkä arvosti eri asioita silloin kuin nyt, mutta kyllä tää viihdytti ihan kympillä. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä. Mä oon nähnyt nää kans aikaisemmin. Se oli se joku Spuke DVD, mitä USAsta tilasin. Joo. Joskus otin kopion niistä. Ja mutta niin kun, mun mielestä tää on näistä paras kyllä. Kaikista Snake Eateristä. Tämä. Juu, siis ei, kakkonen vaan tämä. Vaan, niin kuin siis, vaikka Snake Eater 1 on mun mielestä kans 4 tähden film, mutta silti mä mieluummin ehkä katsoisin nyt uudestaan. Jos heti pitäisi katsoa joku näistä uudestaan, mä katsoisin kolmosen uudestaan kyllä. Snake Eater 3 on paras, mutta niin kuin siis, okei, tää on sillä varauksella, että sinä arvostat siellä katsomassa niin, roska-elokuvaa ja ylipäänsäkin niin kuin, tämän aikakauden tuotantoja, koska niin kuin, jos olet vaikka Marvel-friikki, niin mä veikän, että tämä ei sulle kauheasti... Marvel-vertailu tähän näin. Tämä on jotenkin vitu outo. No. Ari? 3,5. Aha. Kyllä mä annan 4 just sille ekalle. Mä tykkään sitä ekasta niin paljon. Mä en ihan pysty kolmoselle antaa yhtä paljon. Ja ihan myöskin sen takia, jos se ekassa justiinsa on 2 Aleksanteri Jaakkolaa hahmoa, niin en mä voi antaa ihan niin täältä 4 tähteä. Eikä tässä mitään muuta, siis niin kuin on pakkohan tämä peruste on hyväksyä, ei siinä mitään. Entäs sitten herra illan sankari? 3,5/5. Ja siis 3,5 on itselle aika siis tosi hyvä arvosana jo. Niin. Että niin selkeästi plussan puolella on hyvä, laadukas, kiva elokuva. Mutta hei, eiköhän se ollut siinä sitten. Kiva jätkä, että kävitte katsomassa meikäläisen kanssa Snake Eaterit. Ja toivottavasti katsotaan tässä hetken päästä joskus lisääkin vielä vastaavan tyylisiä elokuvia. Kiitos sinne katsomalla myös, että jaksoitte katsoa tämän arvostelu.kanava tilauksen, jos ei se vielä ole tilauksessa. Ja muistahan viettää todellakin hyvää joulua. This is the life of a VHS man.